Terve vaan kaikille kanavan katsojille. Pahoittelut siitä, että Nesterallin video jaksaa odottaa vielä hetken aikaa, mutta tulin tässä vähän kuvailemaan tällä tien rallycrossiautoja ja tutsun, että Jarppi istuu tuolla Fiatin kyydissä parhaillaan, köyttäyttänsä kohta sinne penkkiin kiinni ja katsotaan, kuinka Jarpilta tää rallycrossi oikein sujuu. Annettava tuosta Jarpin ajamisesta sen verran palautetta, että kehittyvä yksilö. Erittäin hyvin niin kuin löytänyt täällä Hyvinkään crossiradalla tuon ajolinjat ja muutenkin niin kuin pysyy täällä vanhempien tekijöiden perässä. Siis sellaisia kuskia, jotka on tuota rallycrossin FinRX-luokkaa ajanut vaikka kuinka kauan, niin ei paljon häviä niille ja lähtökin alkoi pikkuhiljaa löytyä, niin hyvä siitä tulee. 25. päivä tää täällä sitten taitaa olla FinRX:n kisa, missä Jarppi on viivalla. Tulkaahan ihmeessä muuten paikan päälle katselemaan sitä kisaa. Minä olen ainakin silloin täällä. Joko osaat sanoa, kuka tulee toiseksi silloin 25? Ei, mä vielä osaan. Noin muut on niin tasaväkisiä keskenään. Periaatteessa sillä ei ole mulle mitään väliä. Kun ykkönähän me tiedetään. Kyllä, se on senekin.